ensimmäinen Suomen mestaruus. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Miltä tuntuu? No ihan tosi hyvältä tuntuu, totta kai ensimmäinen Suomen mestaruus. Miten, oliko tiukka taisto? Menikö sujuko pelissä kaikki niin kuin pitikin? No mulla sujuu joo. Mä luulen, että ei ollut ihan annan päivä tänään. Että ensimmäisen erän puoleen väliin asti oli tosi tiukkaa ja mua niinku, tai siis sillä oli niinku jännitti ja kaikkea, mutta sitten se tuli mulle ja toka erä meni sitä aika helposti. Aivan. Miten sä valmistaudut? Oliko jotain erikoista tähän päivään, finaalipäivään? Oliko valmistautumista jotenkin? No mä yritin mennä ajoissa nukkua, mutta en mä saanut unta. Että ei hirveän hyvin mennyt. Mutta siis joo, ihan peruskisa valmistautuminen, niin eli just ruokaa ja unta. Aivan. No mites tulevaisuus? Onko suunnitelmia tulevaisuudessa tässä? No siis mähän asustelen Tanskassa nyt. Aivan. Ja siellä nyt ainakin toistaiseksi. Ja sitten totta kai isompiin kisoihin koko ajan maailmanrankingissa ylemmäksi. Ja sitten jos olympialaisiin pääsis, niin se olisi sellainen tavoite. Kyllä. Mites tosiaan sähän oot siellä Tanskassa nytten. Miltä tuntuu pelata nyt kotiyleisön edessä? No itse asiassa tosi jännittää. Mun on pakko mieltä. Mun jännitti ihan hirveästi tulla halliin niin kuin ihan ekana päivänä. Jotenkin oli sellainen olo, kun menee bileisiin, mistä ei tunne ketään. Vaikka mä tunnen kaikki, mutta ei ole niin pitkä aika ollut. Ja sitten on sellainen, niin kuin, että pitäisikö mun olla hirveästi kehittynyt, kun mä oon ollut Tanskassa ja kaikkea muuta. Aivan. Mutta joo, tosi, tosi kiva nähdä kaikkia tuttuja ihmisiä ja päästä olemaan täälläkin. Että oli hyvä fiilis kuitenkin. Joo, oli tosi hyvä fiilis. Mahtava kuulla. Joo. Kiitos sulle paljon. Kiitos paljon.